Jouni Sipiläinen, vaan Fennovoiman rakentamisjohtaja vastaan tuon meidän ydinvoimalaitostyömaan rakentamisesta. Täällä on hirveän hyvin kunta on panostanut ihmisten viihtyvyyteen. Täällä on jääkiekkohalli, hieno urheilukenttä ja se mikä täällä on hyvä, että vaikka tämän välimatkat voi kilometreissä olla vähän pidempiä, niin minuuteissa ne ei ole. Pyhäjoki on hyvä kalastamispaikka. Joensuuta tai tuolta merenrannalta voi kalastaa, sitten voi joen koskista ja sitten metsästäminenhän täällä on suuri suosittu harrastus. Tää on jämtlantilainen Romeo, työkaverin koira. Lähtee kohta metsään tekemään töitä, haukkumaan hirveä. No, kyllähän täällä elämä on elämää, ehkä ruuhkassa istumista. No niin, katsoppa, kun vähän nuotio rutisee. Minähän olen täältä Pyhäjoelta kotoisin, Pirttikoskelta, Joenvarren asukkaita. Lapsilla on ollut hyvä elää täällä. Turvalliset koulut. Mun lapset on käynyt, vaikka kirkolla on asuttu, niin ne on käynyt koulut täällä Pirttikosken pienessä kyläkoulussa. Pyhäjoen kyliähän on täällä Keskikylä, Pirttikoski, missä me nyt ollaan, Yppäri ja Parhalahti. Ja näissä kaikissa on toimintaa kylien, oman kylän kesken ja omien kylän ihmisten kesken, mutta on myös toimintaa yhdessä. Luonto meille pyhäjokisille on hyvin tärkeä, koska tämä on niin lähellä. Meillä on tässä joki, on metsämaastot. Ei tarvitse kovin kauas omalta kotiovelta mennä, kun luonto on siinä vastassa. Me ollaan lepposia ihmisiä. Tervetuloa meille kanssa tänne asumaan. Tämä on aika pieni ja tiivis yhteisö kumminkin, mutta sitten niin sillä omalla tavallaan täällä on paljon kaikenlaista vipinää. Siinähän onko joki ja meri on vieressä, niin oppinut pienestä pitäen kulkee siellä ja siellä on mukava aina kavereiden ja tuttavien kanssa käydä viettää aikaa sillä rennommissa merkeissä. Tämä on hyvä rauhoittumisen paikka.
muut asiat kyllä unohtuu, kun tänne lähtee äkkiä ilta pyörähtää. Varmasti nytkään eikö huomata, että muutama tunti vierähtää siivillä. No jos niin näin niinku ajattelee yleisölle suunnattavia tapahtumia Pyhäjoella, niin tietenkin lukiolaisena pitää sanoa ensinnä nämä syysmessut. Mutta sitten varmaan toinen tuo haukekuninkuuskilpailut aina keväällä. Silloin parhaana vuosina päälle 300 osallistujaa on ollut täällä. Täällä joilla käy melko kuhina silloin. Pyhäjoen jäähalli, eli me täällä kutsutaan sitä Kielosaari-areenaksi leikkisesti. Ja sitten sehän on talakoilla aikoinaan tehty tänne. Ja se on mun mielestä ainakin aika merkittävä asia ja harvinainen, että näinkin pienelle paikkakunnalle ollaan oma jäähalli saatu. Ja sitten täällä paljon toimintaa läpi kauan. Pienelle paikkakunnalle tällainen talvella etenkin, niin tänne kun tulee, niin täällä on paljon tuttuja ja kavereita ja sitten kun ulkona on pimiä ja kylmä, niin kyllä tänne on aina mukava tulla itse pelailemaan tai sitten kahtelemaan muiden pelejä. Kyllähän täällä näissä maisemissa voisi näin hienosti sanottuna niin, että silmä lepääkö tuonne horisonttiin kahtelee. Niin luonnon rauha on varmaan semmonen, niin kuin nytkin tässä nuotiolla istuskellaan ja ilta rupeaa hämärtyä, niin mihinpä tästä olisi kiire.